siitä se lähti sitten. Joona tässä kääntää kelkan vielä lähtee Kuoppiin ja minä täällä. Tästä lähdetään ajelemaan jonnekin päin Pohjanmaata linjojen alusia pitkin. Aika hyvä fiilis. Just jouduttiin tuossa lähtiessä pajottaa vähän kelkkaa, kun moottori oli taas irti, mutta puulla korjattiin. No. 6,4 kilometriä ollaan päästy. Ihan mieletön keli ja ensimmäinen remontti. Nyt vaihdettiin Joonan kelkkaan tulpat. Mä en tiedä mitä mun kelkkaan pitäisi tehdä, mutta vielä se toistaiseksi ainakin toimii. Telaamatta tuntuu, että se on irti tai jotain. Mutta mitä tapahtuu. Katsotaanpas. Vitsi, startista käyntiin. Tuo oli kyllä hurja. Mun kanssa lähtee kelkkailemaan, niin jos jonkun vehkeitä pajoitetaan, niin minun vehkeitä muuten pajoitetaan. Niin se yleensä on. Minähän en oo omieni korjannut. Tänäänkään ei joku moottori käytetty irti tuosta minun luottoystävästä. Niin. No joo. Mutta oho. Tällaista tää on. Kelkkailu on kiva harrastus. Törkeä hyvää meijän. Nyt on käytetty kaasuti irti. Kaasuti on auki ja kaasuti on irti. Vaiha, hihnä. Vaiha, saatana. Niin. Ja kattokaa siis BR Yamaha 250 Tauno. Odottaa vaan että joku nykäisi sen käyntiin. Ihan käsittämätön laite. Varmaan hajoaa tämän keskustelun jälkeen. Ai konepelti auki. Saatto vikaa löytyä, toivottavasti. Siellä oli LED-lamppu ilmeisesti. Ainakin savu nousi LED-lampusta. Se aiheutti meille semmoista harmia. Meillähän on täällä tämmöistä ruokoa. Ja tietenkin Santtua unohtamatta. Santtu on meillä mukana nyt tämän reissun, kun se on meidän ystävä. Mitähän me eversi oli?